toisella vaiheeltaan 0,5 pistettä aikaa 37-32. Vähän hieman väärä, mutta se oli siis hyvä peli, että julkaisijat kiinnostuivat siitä. Siinä oli Peter Westerman kaikki kanssa käynyt keskusteluja siitä, se pelasi meidän peliä ja kertoi juttuja sanoa, että ne voisi vaikka julkaisiakin, mutta ei sitä nyt tiedä. Niinkö Roviolla on niin iso kuviot, että me sitten otettiin Jenkeistä yksi iso julkaisija meille, niin sen pelin pohjalta tehtiin uusi versio ja se on nyt siellä, tai itse asiassa ensi viikolla niin se menee sinne taas testaukseen, että mikä on mikä homman nimi? niin, että tarvitseeko vielä tehdä.